Mites tämä kivi, onks tää ihan... Ai! Ai! Varo, siellä on noita juttuja. Siis nämä ilmeisesti vieksee minut. Joo. Aika kiva. Vähän ne tippu sen päälle ja ne röni rikkiä. Shilles. Onks tuossa ylhäällä olevassa luolassa jotain? Onko tää hopea? Tai tää on? Onko se? Vai oliko se cobblestone? Se lukee siellä listassa, jos se oli. Ei se ollut hopea. Kulthaa. Ui. Ding ding ding. Se on vähän niinku, kumpi osuu se kall. En saanut yhtään blokkia tähän mennessä. Nyt sain yhden. Mä sain 5. Minusta se meni ihan... Oho, onpas muuten rautaa paljon. Oh. Voisiko ottaa ihan täältä? Se on muuten luola alla. Tää hetkinen, mutta... Pitäisi... Ota sä ne hopeat, jos haluat sen sinne. Don't mind if I do. Mä tarvisin tuota kultaa oikeastaan jo seuraavaan hakkuun. Tekeekö tää vähän hitaammin tätä tässä VL? En tiedä, saattaa olla. Tehdäänkö reikä tän? I'm a problem solver. On tää aika hidasta näköjään joka tapauksessa. Tulla alhaalla sisään jotain. Obsidiania. Toi on kyllä tosi hidasta toi obsidian. Niin on. Tässä on kyllä ihan sikaa paljon viety terraariasta suoraan näitä juttuja. Niin on. Ja... Ei se tietysti huono juttu, että jos huomaa, että joku toimii. Niin, niin sitä minäkin sanoin, että siis mikä siinä, että jos niinku tekee tämmöistä, mutta kun ei... Tätä viimeistelyä aika kökkö vielä. Toivottavasti ne korjaa tämän leijuvan kontrolli. Pikkasen vielä pitäisi olla semmoinen sharpimpi kontrolli näihin tyyppiin. Tämä on vähän tämmöinen... Oho, kauhean nälkä. Sen se näyttää muuten vissiin alttia, jos painaa pohjaa, niin näyttää nälkätason. Ai. Siinä luki päivitys. No siis, jos napauttaa, niin... Kuolit sä? Pittu! Voi, minkä teit. No ei oo pitkä matka tänne, ne tuut vaan suoraan alaspäin sitä kuilua. Joo, ja sit 1000 kilometriä vasemmalle, 1000 kilometriä oikealle, kaikki ne blokatut reijät meet läpi ja... Otetaanko joku uusi paikka? Otetaan vaan. Ootas mä tuun ihan... Ei nyt, mites mä pääsen sinne? Ai niin, se blokauttiin juttu. No se on helpoin tapa. Se on kyllä vähän huijasta. En mä kyllä pääse täältä oikeastaan mitenkään muuta. Joo, en kyllä yhtään huomannut. No, ei se aina. Itse asiassa. Huomaa. No, minä tulen takaisin. Tää on nyt varmaan mun alus, niin mun pitää sitten nyt taas liittyä johonkin ihme ryhmään ja... Mistä sä ton ryhmän otit? Mä klikkasin sitä plussa-nappia siinä vasemmassa yläkulmassa olevan naaman. Niin, pystytäänkö me samalla... Tää on kunnon futuristinen. Limaan seinät. Tota... Smeltailen tässä. Ai niin joo, pitäisi. Ai niin... Voisi tehdä toisen. Voisi tehdä toisenkin, kun eihän se maksaa kuin cobblestone ja tuikun tai jotain. Campfire tosta noin ja sitten. Ja niin campfirein, kun se tarvitsi. Joo. Rautaakin on jonnin verran. Schmelt. Egg shoot seed. Teen se tonne ylös.
rautaa vai eikö mä tein nää hopeat ensin? Sandstone brickia on uutta, ei oikeastaan muuta. Jos sulla ei ole tarpeeksi hopeaa sitä hakkua varten, niin multa saat kyllä. En mä ainakaan tarvitsisi. Mullakin on 65 orea. Tiedä missä välissä sitä niin paljon tuli, mutta se on ihan hyvä. Voisikin tehdä sitä, no muut nyt on niin. Niin ja näin. Mä laitan tonne katolle tommosen verijääkaapin. Verijääkaapin. Niin, mennäänkö me toiseen mestaan? Niinku eri planeetta. Niin. Kai sitä vois mennä. Ota vähän alhaisempi taso, että me pärjätään noille öttiä sille lähinnä se. Ootas nyt, mites tää, mitä vähän sulatella näitä juttuja vielä. Mikäs tää nyt oli tasolta? 8. Joo, otetaan joku 3 tai 5. Mä haluaisin nähdä jonkun lumimaailman. Kokeillaan, jos näkyy se. Kyllä alkaa olla tätä kamaakin. Ihan kiitettävästi, joo. Steamback. Mulla on 2 kappaletta tämmösiä. Flask full of green goo. Kaikkein hyödyllistä. Haluatko tehdä lisää niitä jotain nahkajuttuja? Mä pakkaan tässä. Tänne ei jää mitään. Niin joo, no ehkä sitä voisi. Ootas, mä voisin vielä mä voin katsoa sen kyllä seuraavassa maailmassakin, että saako sitä... Saisiko tehtyä jo kultaisen hakuun? Fuck. Oh yeah. Mun hienot dekoratiivet vie aika paljon tilaa näköjään. Server cooleri. Lähtikö sieltä kaikki? Sähän voit varmaan laittaa tänne samaan konteriin. Pystytkö käyttämään tätä samaan aikaan? Joo, pystyn näköjään. Pistetään noin pullotkin sinne. No oikeastaan kaikki dekoratiivit. Arkkukin voi laittaa ja ovet. Ja... Mä en varmaan pysty ajamaan sun alusta. Ei kun pysty. Vai en? Näköjään. Tuleeko siihen kartta? Joo. No niin. Mikäköhän olisi sitten? Find random. Pensa on 274. Tai jokin, tää oli 160. Oho, 10. Ei. Mistä sen näkee, että paljon se vie bensaa? Jostakin sieltä. Miten mä pääsen takaisin päin tässä? Nää plussi- ja miinusnappi kai ei tee yhtään mitään tällä. Mä kun painat... Niitä kyllä pitäisi jotain tehdä. Tuolla olisi joku... Moon. 200. Paljon sitä bensaa oli? 260. Mennään tonne. Okei. Okay. Meneeköhän tää nyt? Ei. Siinä on saatana iso go-nappula. No painoin sitä go-nappia ja se söi ne bensa, mutta ei lähtenyt liikkeelle. Pitäisiköhän sun ohjastaa sitä? Pitäisiköhän sun lisätä bensaa meille? Paljon mulla on tätä? 199. Vai eikö se antanut sitten sun vaan ajaa sille, joka on tietysti kiva. Söi se bensat kuitenkin. No hyvä. Ei ollut turha. Alpha Moogol. Biomi Forest 7. Se vie 200. Find random. Biomi 3 on nää. 3 kelpaa. Tätä äsken näytti 5. Tässä olisi 5 foresti. Tsekikkää. Yeah. Authenticating. Näkyy.
come fight, come fight. Aina sama. Tää on ihan cool, tää toimii tälläkin aikaa. Periaatteessa voi vaan panna kaasun pohjaan ja lähteä. Ei voi varpata. Vai, joku voi. Ainakin tää hehkuu, mutta miten mitä tapahtuu. Mitä voi, ei voi varpata. Ei, mulla ainakaan nappi ole käytössä. Okei. Siis sehän on tuo nappi tuolla huutomerkki yläpuolella ja se on aina niin silloin valittavissa kun voit. Olisi aika fiilispohjainen teleportaatio varmaan. No. Siinä ihan lakas. We are here! Yes. Mut tää on kyllä cool ominaisuus, että voi matkustella. Tässä ehkä toisaalta synnyis semmoista sidettä mihinkään paikkaan niinku Terrariassa, että siinä alkoi olla ne meistä tuttuja silleen. Oho. Sieniä! Pieniä sieviä sieniä. Hirmuset sieniä. Oh, tehdäänkö se cooking stationi sitten? Voisi sitä kokeilla. Pitäisikö meidän tehdä... Oh, täällä dinosaurus puh. Täällä on kutoslevelin tyyppi. Kyllähän tää tippuu jo. Ihan eri lailla. Katohan, isoja. Ai. Oh, mikä se oli? Hup. Arkku. Joo. Thanks. Barney. Oh! Lisää setti. Höh, sä pääsit sen läpi. Ai minä. No, tää on siistiä, kun näin teet 1000 miljoonaa damakea. Tehdäänkö tähän talo? Joo, tehdään vaan siihen suoraan sen landing. Oho, hupsista. Flame bursti! Joni. Joo. Whoop. Ai ei. Toi on paha. Sieltä tulee jotain lentäviä kakkia sinne. Shield mode activated. No, kai se voi tehdä tommosestakin. Tää on helvetin hyvä. Tuohon vaan pihalle kuule. Korjaappa siihen reikä. Lop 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 lop. No. Jytkyt ovet jo. Sinne ei nyt mahu vaan oikein paljon mitään. Ei, kun me tehdään alaspäin. Ei, eikä. Me ei tarvitse tehdä seiniä ollut. Mun mielestä se olisi vaan kätevämpi, jos se olisi niinku yhdessä kerroksessa. Ei, sillä tietysti. Ei seiniä, eikä me saa vaan lisää matskua. Ja tätä voi jatkaa niin pitkälle kuin haluaa. Me ei tarvita kuin yksi kerros tänne. Totta. Tää voi jatkaa tuonne oikealle niin paljon kuin tilaa vaadetta. Ai niin, otit sä meidän valot sieltä katosta pois? Oh no. En tainnut ottaa. Oh no. Muistat sä mikä sen nimi oli? Joo, muistan. Nää on helppo muistaa kaikki tämmöset nimet. Niinku maa. Just. Harmi, kun se ei tainnut vaan toi olla. No asetit sä sen kodiksi? En. Mulla on se orkineli vielä kotiin. Oh yeah. Pistätkö sä kasvamaan se pihalle jo jotain? Voin mä laittaa. Mulla ei taida olla mitään semmoista, mistä sais suoraan hyötyä. Mulla on esimerkiksi vehnää tosi paljon, mutta ei. Ne on melon seed ja mulla on 12 wheat seed, kun mä raivasin edelleen. Ai niin, niitä joo. Kaikki on.
Onko ne syötäviä ne melonin siidit? En minä. Ei mahu. Oho, mitä me tein? Oho, oho. Kasvaako ne tällä sisällä? Oho, mä taisin heittää sen pois. Heitinkö mä sulle sen mun... Ei, on se täällä. Ei mitään. Jätkä härvä. Ei oo oikein vielä luottua näihin kontrolleihin. Tuleeko noista sienistä puuta vai jotain muuta? Siellä on paskias. Tulee kohta niska. It's coming straight for us! Sieniä! Oho! I'm going in. Ui! Nice. Hyökkääköhän se... Vähän lähemmäs. Tota... Shoot. Me ei voi pistää kovin kiinni. Au! Ai! En muista ikinä tarkkailla tuota energiaa. Se oikeesti, jos tää vitun nälästä tulee... Ui! Ui! Olen nälkäinen! Olen nälkäinen! Jut, mutta eihän sillä ole väliä, että kuolee niinku suoraan. Mm. Saisi vähän jotain ilmoitella siitä. Se on muutenkin niin helvetin pienellä tuolla nurkassa.